On tosiaan, niin... Sitten jos mä mietin, tästä jos mäkin sit kuolen joskus ekassa iskussa, niin sitähän sanotaan, että koko elämä vilisee niin kuin filminauhana silmien eestä kuolemaan, just ennen kuolemaa, eikä sen jälkeen. Mutta siis mä mietin, ehtiikö se? Niin kuin, kuinka nopeasti sen pitää, tai kuinka aikaisin se pitää aloittaa? Jos se jää kesken, niin vittu, että just jännään kohtaan ja ei ehtinyt katsoa elämää loppuun. Mä kuolen ja vittuuntuneena. Mutta se, niin kuin, miten se tapahtui, että jossain puiston penkillä niin istut ja sit, oho, nyt se lähti. Siinä se menee nyt sit siellä menee hirvikaveri. Pusuhipaat menee, liikuntatunti, vittu tää kestää. Se vilinävaiheessakin tää kestää. Sitten sitä kattelee se puoli tuntia ja sitten tulee flyykelipää. Mutta se, että jos tosiaan filminauhana elämä jossain vaiheessa menee, niin mun tavoite nyt on päällimmäisenä se, että se genre on porno. Se on tässä työn alla kovasti. Siis, kun mun mielestä oikeasti jos miettii elämää, niin sehän oikeasti siis, sehän on niinku pornoelokuva. Paljon enemmän kuin se olisi joku muu elokuva. Eihän normaalit elokuvat kuvasta oikeaa elämää niinku juuri yhtään niin hyvin. Eihän kenenkään oikeassa elämässä ole, että olisi joku juoni. Tai ainakaan joku yllättävä käänne just ennen loppua. Että oikea elämä on just niinku paljon enemmän niinku pornoa. Että silloin tällöin paneemista ja sitten niissä väleissä ihan täyttä paskaa.